Minä olen Joel Pohjantalo ja tämä on Danger Zone. Leverkusen kausi tänä vuonna Bundesliigassa sekä Euroopassa. Eihän niin mennyt mitä se kuviteltiin, että lähdettiin isoilla panoksilla, kovalla budjetilla kauteen. Ja oikeastaan Champions League alkuun ottanut, niin kausi meni aika penki alle ja toivottavasti ensi vuonna sitten vähän paremmin menee. Että sanotaan näin, että Bundesliigassa, jos lähdetään liikkeelle peleistä, niin omat pelit nyt sujuu alussa tosi hyvin ja tietenkin kaikki tietää sitten loukkaantumisen jälkeen pilasi sitten loppusyksyn ja alkukevään ja sitten nyt taas lopussa pääsi vähän pelaamaan, totta kai vähin peliminuutteiden nähden. Voi sanoa, että aika hyvin meni, jos 6 maalia sai noihin minuutteihin tehty, mutta muuten totta kai enemmän peliaikaa siitä itse toivonut, mutta ehkä ensi kaudella nähdään, kuka uusi valmentaja, niin päästään keskustelemaan asiasta ja nähdään siitä, mikä oma rooli siellä on. Yleisesti totta kai Champions Leagueissa päästiin puolen väliin eri, mikä oli tavoite, ja se on hyvä meiltä. Ja totta kai Atletico Madrid oli sitten liian vahva tässä otteluparissa ja liigassa. Kaikki ne tietää, me ollaan seuraava, joka kuuluisi olla ihan eri päässä, että onneksi sentään säilyttiin liigassa. Ja jäätiin sitten 18 ja voidaan nyt lähteä sitten nollaamaan viime kausi Bundesliigassa ja keksimään, mitkä ne virheet, mitä me tehtiin joukkueena, pelaajina ja seurana, ja saadaan ne korjattua ja päästään takaisin sinne kärkinelikkoon.